sanon, että tässä on iso harjus. Vai purataanko kiveen? Onneksi on tämmönen sukelluspuku päällä. Oli pikkasen kuoppaset hanget tänne tullessa, kun on ollut yö pakkana ja sitten lumi jäätynyt niin kuopalle, että tuossa järvellä. Aivan hemmetin hitaasti piti ajaa. Sitten reki ja tavarat levii. Luulen, että tässä on nyt aivan sikaa hyvä kalapaikka. Tää on leppäpuuta. Saadaan hyvän makuiset makkarat. Osa on näistä jo lahoja, mutta onhan ne ainakin kuivia. Inarijärvessä on alamittainen aika pieni, 30 senttiä. Aika pieni harjus, mutta se on aika hyvä ruokakala, jos päivällä laittaa pannulle, niin aika vähän ruotoja sitten jää enää jäljelle, kun vetää selkäruodon ja kylkiruodon pois. Sitten loput pikkuruodot, nää siinä sulaa pannulla. Missä mulla tulitikut? Ei tarvii ruotoja tapeksiä.
sitten ollenkaan. Ja noin. Tämä on tällaisella helteellä hyvä tulentekoväline. Mutta pakkasellahan tällä ei välttämättä saa tulta ollenkaan. Näin puolen päivän aikaa ne harjus ei syö. Aloittaa tuossa lopettelua syö, niin tuossa 10 tienoilla aamusyöni. Tulee sattumakaloja sen jälkeen ja sitten nyt ei tule ollenkaan. Ja tässä voi ottaa ihan hyvin parin tunnin nokot ilman, että mitään tapahtuu. Tällainen satelliittiseurantalaite, niin se 10 minuutin välein lähettää jälkitiedot. On pari luottopakkia siellä, jotka seuraa, ja tietenkin kotiväki. Ja samallahan siinä tulee sitten paljastettua kalapaikat. Milläkö sitten mittaan kalat? Tämmönen musta teipin jötikkä, niin siinä on tuota mitta. Nostaa kalan avannusta ja mittaa sen tossa. Ja sitten tuota ottaa tai päästää pois. Entäpä sitten, jos on ottanut 29,7 senttisen harjuksen ja perkailu sen ja syön. Ja sitten kaveri on 1,5-2 kiloisen harjuksen. Nuijii sen kuolee, kuoliaaksi laskee veret ja ottaa kuvat ja vie kotiin. Kumpi on suurempi virhe? Se on niin kuin hirvi metsällä aamulla. Päätetään, että eipä ammuta niitä kymmenpiikkisiä, että ne on niin kuin alueen parhaita siittäjiä täällä, että ne säästetään ne hirvet. Sama kannattaisi näiden isojen jättikalojen kohdalla miettiä. Mutta täytyy sanoa, että olen itsekin innostunut siinä, kun sain ison kalan. Ja tietenkin sitten pitihän se nuijia kuoliaaksi, ottaa valokuva ja viedä kotiin. Nyt tuli. Onkohan se hauki vai mikä tässä? Heiluttelin tota viehettä tässä, kun rupesin pakkaamaan tavaroita. Ai. Nyt on vahva siima onne. Kyllä se on hauki. Nyt katkesi. Nyt lähti. Voi jukolauta, minkä teki. Oma vika. Oma vika. Olisi pitänyt malttaa jukolauta ja väsyttää sitä parikymmentä minuuttia. Perseen suti. Joo, se otti tuohon sivuperhoon.
valtava hauki vei minun otti vielä. Onneksi oli nyt ihan samanlainen. Samanlainen kaksoiskappale varastossa. Arpus. No niin. Tästä yksi kala jo tuli, mutta kaveria ei taida olla. Ihan niin kuin olisi ollut. Joo, tarppii siellä. Nyt. Tulee harjus. Onko mittakala? Onko mittakala? No. Älä potki. Mittakala, kuule, älä potki. Joo, menee 3 senttiä yli. 33. Ei se isolle näytä. Ei se ole iso. Mutta mittakaa se on. 1 sen suti mennä reikään. Se on hyvä juttu, kun on 2 ottiväriä. Että syönti laiskistuu, niin sitten vaihtaa toiseen ja taas päinvastoin. Ja iltapäivän mekkala alkoi nyt näillä reijillä. Tänne täytyy perustaa tänne leiri. Tuossa on hyvä leiripaikka tuolla. Ja taas käy tökkimässä. Joo, iltapäivällä siinä 2 aikaa alkaa syönti uudestaan. Keskellä päivää ne voi vaikka nokosia vetää. Aina vaihdetaanpa reikä. Sika hyvä leiripaikka olisi tuossa niemen nokassa. Tähän pannaan leiri pystyyn nyt ja näyttää hyvälle kalapaikalle tuo vielä tuossa. Teltta kepit mukana. Ja nyt ne on paljon varmemmin kiinni kuin mitä viime vuonna. No täällä näin lukittuna näihin tappeihin. Ei tarvii ruveta koivusta veistelemään. Noin. Noin. Nää alumiinia niin ei paina paljon. Nuo alumiinikepit on paljon hienomman näköiset kuin ne koivukepit. Peijakas ei puutu enää kuin koko lattiamatto. Noin. Ei käy lattia vetokaan yhtään.
Onkohan mulla mehupönttö mukana, ne vois ottaa mehut täällä. Ei Jukalalta. Mehut on jäänyt pois. Joutuu ottamaan Jukalalta tämmösen lonkeron. Ikävää, kun mehut jäi pois. Mutta tähän otti tämä ministeri, kun se meni NATO-lennolle tuonne Ruotsiin. Joo, tuossa on semmoinen paikka, että siihen sitten pilkillä illalla auringon laskeessa kokeilemaan, että syökö kalaa. Kun ottaa nämä jäähileet pois tarkkaan, niin voin harrastaa näköpilkintää. Tämä mä tuohon rähmälleen viittin mennä. No sitten sillä lailla. Mutta muuten näkee. Hetkessä tulee jäähileitä noihin marabou-karvoihin tuossa Liitsissä. Sen verran pakkasta. Jään alla 70 senttiä vettä näköjään. Älä harri potki, älä niin potki kuin nyt. No niin, se on auki ja nyt otetaan lits pois. Otetaanko veret pois nyt? Nyt on kunnon mittakala. Katsotaan, onko sille kaveria täällä. Niin kuin sanottu, niin tuo punainen liitsi toimii kaikkein parhaiten kyllä nyt. On myöskin toinen väri, joka toimii hemmätin hyvin, mutta tällä on hyvä aloittaa, kun jos tätä syö, niin on varmaan kalaa sitten. Katsotaan nyt. Tule kaveri sieltä poikkeen. Tule. Vaihdetaanpa Harjuksen kaverille Otti väriin. Suutarisapolta ostin tommosen noin. Ja ensimmäisellä uitolla tuli Harri silläkin. Toissapäivänä. Mutta enemmän kuin, tai suuri osa on kyllä, sanotaanko puoliksi ja puoliksi, ne on tuohon sivuperhoon tullut.